Seuraavaksi meillä on käsittelyssä aiheena Fit 1. Yes. Se saa siis jatkoa. Kyllä. Eli mitä me tänään nyt ajateltiin, että teille haluttaisiin kertoa on tosiaan nämä harjoitteet, mitä täältä Vihkosesta löytyy. Ja että ne jäisi teille semmonen harmaana verhon peittoon, niin vedetään täältä yhdessä yksi treeni. Saatte vähän makua. Eikä tee monimutkaisia. Kaikki pystyy. Kaikki pystyy ja hiki tulee, mutta se kuuluu sitten. Päivä 18 meillä on oikeasti menossa, mutta ajattelin, että tänne me käydään vähän läpi noita treenejä siinä mielessä, että voitte ihan itse kotona testata näitä harjoitteita. Eli päivä 1 otetaan täältä Vihkosta. Ja mitä luvassa on? Alkulämpöä. Minä käyn vaan. Jaksa. Vielä 5 minuuttia. Just Backward langet menossa. Ykköspäivänä 12 kappaletta. Mistä tuntuu? Ylistä. Pakarasta. Älä huoju. Stay hook. Suvi näyttää. Bicycle kicksit. Pian lähtee. Anna mennä likka. Mä koitan etsiä, jos on kasvoja tuolta. Tuolla! Hei! Morjesta! Jalat. Ei pidä liikaa ähkiä. Ei pidäkään. Pidä vatsa tiukkana. Vatsa piukkana. Sammakko. Ja sammakko. Anna mennä. Monta jäljellä. On tässä 3 enää. Yes. Lähte. Jep! Jätä sun V. Side plankki. Ja upright rows. Mä teen täällä selfistikulla. Kyllä tuntuu olkapäissä. Crunches. Crunchies. Let's do it. Jos mä kuvaan. Ja rauhassa. Jaksaa paremmin. Kyllä se näin on. Heidi vetäisi yksi päivä semmonen reenin, kun lähdettiin reenaamatta. Meikäläinen ei ihan oikeasti pysynyt matkassa. Kyllä mä sanoin, että siinä kohtaa sai vähän hengitellä, kun Likka lähtee puskemaan 3 kierrosta semmoillakin höykillä, että Nämä on näitä. Päivät vaihtelee. Lepoa. 60 sekkaa. Kierrosten välissä 3 kierrosta. Kyllä. Eka teet. backward lange. Kiva backward lange. Voidaan kirjoittaa mitä on sitten luvassa. Joo. No niin. Vaikka täällä maisemat näyttää sillä, että kuntosaliympäristö on. Ei tuolta näkyy peilistä. Mulle nyt pitää. Joo. Kuntosalilla ollaan. Mutta idea on se, että se pysyttää reenit myös kotona. Joo, ruuvaillaan kamerat paikalleen. Suvi. Jää